No niin, eli ottelu on Myyrmäessä päättynyt HJK 0-2 voittoon ja meillä on haastateltavana vierasjoukkueelta HJK:lta Annika Huhta numero 17. Onneksi olkoon ensimmäisenä voitosta. Ja millä osalla näet, että HJK oli tänään paremmin pelissä mukana? HJK oli tänään paremmin pelissä mukana noudattamalla omaa ottelusuunnitelmaa, pitämällä tipsi pois vaarallisilta maalipaikoilta ja iskemällä tarvittavat maalit, mitkä johti tänään 3 pisteeseen Helsinkiin. Itsekin siinä voimakkaasti oli kuitenkin pelissä mukana, niin mitenkä omalta painopisteeltä oma suorituksesi näet? Oma peli oli tänään mun mielestä ihan ok, tosi totta kai puolustusvoittoinen, joutui tekemään paljon kilometrejä sisään, mutta sitten toisaalta kun katsoo, niin mun mielestä hoidin oman roolin hyvin. Sain luotua muutaman hyökkäyksen ja pidin oman paikkani puolustuksessa aika hyvin. No niin, tästä jatketaan eteenpäin, kiitoksia. Kiitos. No niin, Jonne Kunnas, tänään 0-2 voitto Tikkurilasta. Millä avaimilla tänään voitto irtosi? No oikeastaan vähän kaksijakoinen peli tai erilaiset puolia. Ensimmäisen puolen oltiin hyvin pallon kanssa ja se oli ehkä enemmän päästä päähän. Molemmilla oli hallintajaksoa ja pystyttiin olemaan vaarallisia niissä meidän etenemisissä ja löydettiin oikeastaan tilat, mitä oltiin suunniteltu. Ja se kantoi itse asiassa toisen jakson alkuun. Tipsi vähän muutti, jouduttiin ehkä puolustamaan vähän syvemmällä, mutta se ei toisaalta haitannut, koska saatiin pidettyä sitten tipsi pois vaarallisilta paikoilta ja kolmaskin maali suht lähellä siinä, niin se oli ehkä avain tänään. Onko medialla tähän väliin kysyttävää? Joo, mä vähän tuon teidän upean faniryhmän pohjalle tein omaa juttua, niin jo. Mikä sun kommentti, mitä mieltä olit, että siellä tuommoista faniryhmää liikkuu mettässä lähestulkoon pakkasessa ryhmisivät sinne paikalle? Joo, ei voi olla kuin iloinen ja onnellinen siitä, että meillä tuolla fanijoukkoon joukkueen tukena vieraissa kotona. Sama oli viikko sitten, kun pelattiin kotona, niin siellä oli kallioilla niin sanotusti tukijoukot ja tänään sitten tuolla aiden takana. Totta kai vallitseva terveystilanne tai koronatilanne niin ei mahdollista, että voi olla katsomassa, mutta hienoa, että on joukkueen tukena, niin lämmin kiitos heille kyllä. Kuinka hyvin ne kuuluu tuohon kentätasolle? Kyllä ne kuuluu. Varmasti pelaajille, ainakin tänne vaihtopenkille kuuluu kyllä, kun ei siinä, varsinkin nyt kun ei ole muuta yleisöä käytännössä, niin kuuluu kyllä ja uskon, että pelaajat saa siitä lisävoimaa kyllä painaa hommia ja tehdä vähän joukkueen eteen vielä lisäkilometriä. Hyvä, kiitos. Yes, kiitos. No niin, kiitoksia ja turvallista lyhyttä kotimatkaa. Kiitos paljon. Jenna Topra, tänään taistelusta huolimatta 0-2 tappio. Mitä oikeastaan jäi päällimmäisenä mieleen? No, oli vaikea peli. Et ei oikein päästy avaamaan silleen, miten toivottiin. Ja hyökkäyksessä ei saatu oikein niin paljon aikaa, mitä haluttiin. Että vähän maltti muuttui ja pallot ei mennyt omille. Että oli vaikea peli. Oltiko tänään minkälaisella latauksella kuitenkin ottelussa? No aina lähdetään ihan täydellä latauksella, että jokaisesta pelistä halutaan voittoa, mutta tänään ei tullut sitä mitä haluttiin. No niin, jes, kiitoksia. Kiitos. Pauliina Miettinen näemme täällä taas. Ja tänään tosiaan kirvelevä 0-2 tappio HJK:sta. Miten sinä näet tuolta yläparvelta ottelun? No vähän semmoista varovaista, että ei oikein hyökkää suuntaan kyllä saatu tänään hirveästi jostain syystä onnistumisia, että se on tietysti aina huolestuttavaa, että ei saada tilanteita, mutta että sitä pitää sitten ruveta taas jouluun, mutta toka puolella vähän piristymiä, mutta liikaa tuli harrasyyttöjä ja ei oikein pidetty huolta pallosta ja hätäiltiin eka puolella, että se rytmi vähän hävisi siihen sitten pelaamassa. Tänään peli oli muutenkin ensimmäisellä puoliajalla selkeästi enemmän HJK hallussa ja HJK sai selkeästi enemmän syötöt kohdilleen. Mm.
miten me tästä lähdetään eteenpäin ensi viikon Ilves-peliä kohti? No ei sitä, ei tuossa niinku puoliajalla käytiin. Mä sanoin ensimmäisen, että rauhoittuko. Ja pidetään huolta pallosta ja sitä omaa peliä, että se niinku puuttui sieltä. Ja jos ei saa syöttöä omille, ne menee 2 metriä vinoon, niin ei se ihan, sit se peli tietysti lähde sit rullaamaan. Että haetaan sitä omaa peliä edelleen ja sit päästään Ilvestä vastaan sitten taas testaamaan, että miten se hyökkäyspeli toimii. Liian vähän saatiin paikkoja tänään, että se hyökkäyspeli tökkii ihan selkeästi, että ei HJK:llakaan mitään selkeitä hirveästi muita paikkoja ollut. Ne käytti ne tilanteet hyväksi, mitä oli, ja meillä muutama ja me ei saatu käytettyä niitä. Se oli parempi voitto tänne. No niin, viikon päästä sunnuntaina Ilves, ja tästä jatketaan eteenpäin. Kiitos. Kiitos.